Edellisen videon yhteydessä mainittiin siitä, että miten Javelinin torni saa asetettua nollaan. Eli lähtökohta on se, että haet koron ja lähdetään vääntämään alaspäin, kunnes nollakohta tulee vastaan. Takaisin sitten päästään siihen, mihin halutaan. Mulla on vähän löysällä tämä torni tarkoituksella. Mutta saahan tämä korko sitä asettua sillä, että tarvitse aina miettiä, että missä kohti nopeasti etittynä on se nollakohta. Työkaluksi ei tarvitse mitään, mutta ykkösen kuusiokoloavaimen ja kolikon. Eli avataan ruuvi, joka oli jo valmiiksi löysytetty. Nostetaan torni. Eli tornissa on todella pieni hammastus täällä sisällä, mikä mahdollistaa pienen välyksen tässä tornissa. Ja tämä on todella hyvin tehty tämä työstö. Tämä työjälki on todella hyvä. Avataan kuusiokoloruuvit. Huomaatte, että tämä on vähän valmiiksi löysällä. Olen tätä vähän alustanut. Nostetaan torni, käännetään torni ja asetetaan nollaa. Eli mä oon kohistanut tämän alle 50 metrillä joka kerta. Nyt tästä eteenpäin mä väännän vaan nollaan. Ja mä tiedän tasan tarkkaan, että se on tällä kelillä tasan nollassa. Kiristetään ruuvit. Tiukasti kiinni. Otetaan torni. Haetaan nollakohta. Asetetaan nollakohta tismalleen nollaviivalle. Ja tässä tulee nyt hyödyksi se, mistä äsken sanoin, että on tihiä hammastus, niin saat sen justiinsa, etkä melkein nollan kohdalla. Kiristetään tässä ruuvi, otetaan kolikko esiin. And that's it. Mulla edellisessä videossa unohtui mainita semmonen, että tämä kyseinen yksilöhän käyttää sitä SMR2 ristikkoa. Ja nyt on tulossa ihan näillä hetkillä putki, missä on SMR1 ristikko. Se on semmonen niin sanottu joulukuusi tai joulupuu tai millä nimellä nyt kukin haluaa sitä kutsua. Ihan maininnan arvoinen asia. Toinen, että takanahan on sitten tämä kyseisen putken isoveli Striker HD. Ja mä voin tästä sitten myöhemmin tehdä myöskin jonkunnäköistä videon tynkkiä. Eli nyt lähdetään hakemaan korkoa. Palataan takaisin nollaan. Se on siinä. Aina nollassa. Takaisin alaspäin. Aina nollassa. Stoppari toimii. Ja ei hölökkäsi. Kiinni. Ja säädöt pysyy. Tämmöiset tällä kertaa.